Hei koulut, rehtorit, opettajat ja muut koulutuksesta kiinnostuneet. 100 koulua on maailmanluokan hanke, jonka tavoitteena on kehittää koulutusta seuraavaksi 100 vuodeksi. 100 keskittyy esi- ja perusopetuksen lisäksi lukiokoulutukseen. Me haastattelemme 100:ssa 100 koulutusasiantuntijaa ja keräämme 100 innovaatioita ympäri maailmaa. Hanke huipentuu 100 suomalaisessa koulussa tehtävään kokeiluun lukuvuonna 2016-2017. Nythän me mukaan 100 koulua ja opettajaa Suomesta. Etsimme kouluilta ja muilta tahoilta ideoita, miten kehittää ja uudistaa koulutusta. Etsimme ideoita liittyen opettamiseen, oppimiseen, arviointiin ja johtamiseen. Lisäksi olemme kiinnostuneita innovatiivisista oppimisympäristöistä, niin fyysisistä kuin digitaalisista. Onko sinulla tai koululaisi idea, jonka kuuluisi päästä 100:iin mukaan? Kerro siitä meille tammikuun loppuun mennessä osoitteessa www.100.fi. Tervetuloa mukaan!